Olemme nyt saapuneet tänne Äijänsuolle, jossa asuu suuri tietäjä Äijänsuon orakkeli. On vain yksi tapa saada orakkeli ja hänen tietonsa pintaan. Herra, Äijänsuon orakkeli. Haluaisin nyt kysyä teiltä muutamia ohjeita kesän varalle. No mikäs, kysy vaan. Minkälaisia ohjeita teillä on veneilijöille? Veneilijöille? Jos vene vuotaa matkaa tappi, niin vesi juoksee sitä pitkin pois. Mehiläinen pistää joskus kovin tuskallisesti. Mitä teillä on tämän varten? Mehiläinen on arka eläin. Jos mehiläisparvi lähestyy, niin parempi on riisua itsensä alastomaksi, sivellä hunajalla ja asettua kahden kepin väliin pingotettuna, niin mehiläinen perästyy tarkkaan näköjään pakenee. Jos haluat rakentaa tontillesi saunan, miten se on mahdollista? Saunan rakennat, jos mä alat sokkeli, niin heti valun jälkeen otat laudat pois, sokkeli kuivuu nopeammin. Entä jos sauna syttyy tuleen, kuten useasti sattuu, mitä tehdä silloin? Tuli on perso bensiinille. Jos sauna palaa, parempi sivellä saunan seinä bensiinille ja siitä vana vielä järveen tuli seuraa tätä, sammuu järveen ja jättää saunan sikseen. Kiitos, herra Äijänsuon orakkeli. Näin lopuksi vielä yleinen ohje tulevan kesän varalle. Ei ole. Kiitoksia, herra Äijänsuon orakkeli. Mitäs, mihin se meni? Päätämme täältä Äijänsuolta tähän. No niin, tällaista on.